Viime kerralla tuli työstetystä lerppuu 7 plus reitti muutama tunti tai pari tuntia suurin piirtein, ja alun muuvit siihen puoleen väliin asti on nyt tehty. Nyt pitäisi alkaa sitten linkkaa ne kruksimuuvit yhteen, ja vähän tänään Lumisaare meinaa pelotella ja kutkutella niskaa, mutta katsotaan vähän millaisen se tulee, jos tulee. Jalka, vittu. Mä olin kolmessa jälkeen. Pysy. No niin, hyvä. Mä käännän sen vittu käteen. Vittu, mä oon tyhjä. Mun meni kaksi kertaa, kun mä yritin, mutta silleen keskimäinen etusonni meni vähän pois paikoille. Tai silleen niin sopivat paikat. Jep, pysy, pysy. Se on siinä. Ai. Oi. Oh. Lyö! Suutu jo! Mikä on sun nimi? Taas me tultiin vaan chillaamaan tänne niinku joka kerta. Kiipeä kutosia vai mitä? Loppujen lopuksi taas revitään näitä vaikeimpia projekteja. Tänään olisi suomipopi aika. Jaajokin olisi samaa mieltä. Puuttuu vaan Anni Hautala kirkumasta tässä vierehtä. Hyvä kisa! Oh my god! Hei hei! Vittu! Äijä lähtee vittu laivalle ilman minkäänlaista vitut. Kuinka monta tyrkkää meni? Tänään vai kokonaan? Nähtävästi ihan tarpeeksi. Mulla on varmaan joku 50 tyrkkää tähän. Okay.
onks mind games sit menossa? Ei. Muista et chillaat vaan se ylös. Älä koske vaan siihen, sit se pysyy. Älä näbää. Niin. Aika hyvä. Sattuuks ihan? Vähän. Se menee pois. Rip fingers. Hyvä. Mitä seuraava? Fontaine Blood Deja Vu. Joku aika härskin tuntunut. Deja Vu. Kitkareitti. Näyttää vähän semisloppaava. Tommonen ja tommonen. Kide. Kide slooppi. Kide ja sit tommonen. Niin. Sormen poketti tuolla noin ja slooppi ja slooppi. Slooppi, slooppi, slooppi ja on kyllä kahva. Oh. Siis tuli ja kahva. Turun paras kahva. Missä vitossa se on? Siinä. Tuli tähän näin, silleen, että mun jalka jäi vähän silleen tälleen. No, niin sen päälle vai? Niin. Joo. Tuli silleen jotenkin tälleen. Nyt sä kävelet vielä. Joo, kvitus. Ei sun tarvi kattoo niitä otteita vaan kiinni. Oli tossa. Vähän saat vasemmalla tukea, niin sit pumppaat oikealla siihen ripiin. Sairaan. Vähän vielä. Vähän vielä.